Suomi on siis hyvin vahva mediamaa ja siitä me haluamme jatkossa pitää entistäkin paremmin kiinni. Myös perinteiset viestintävälineet on valtavan merkittäviä, kun me pohdimme meidän median toimintaympäristöä. Normaalissa arkipäivässä me havataan kuitenkin se, että myös internet mullistaa omalta osaltaan meidän yhteiskuntaa ja vaatii meiltä erilaisten toimintatapojen muutoksia. Me ollaan pyritty vastaamaan siihen myös sillä, että me ollaan haluttu nähdä, että mitä hyötyä internet meille enemmänkin tuo ja internettalous, joka on erittäin merkittävä kasvun lähde tuolla alalla, minkälaista hyötyä me voitaisiin itsellemme siitä saada. Ja sitä kautta me ollaan myöskin sitten aloitettu käärimään hioja ja ajatus on se, että otamme tosissamme hallitusohjelmakirjaukset älystrategioiden tekemisestä ja siitä, että älystrategioiden ikään kuin tällainen koordinaatiovastuu kuuluu nyt ensimmäistä kertaa liikenne- ja viestintäministeriölle. Yhteiskunnassa eri puolilla maailmaa vapautetaan avoimia sisältöjä, tai siis vapautetaan yhteiskunnan käsissä olevia avoimia datoja. Ja meidän tehtävä on myöskin Suomessa pitää edelläkävijyyttä siinä, että me voidaan näitä yhteisiä tietovarantoja antaa ikään kuin sekä kansalaisten että yritysten hyödynnettäväksi. Ja julkisten tietoaineistojen avaaminen maksuttomaan yleiseen käyttöön on erityinen digitaalisen kehityksen mahdollistaja, ja sitä kautta meidänkin on oltava tällä tiellä mukana. Ja nyt esimerkiksi Helsingin Region InfoShare-hankkeessa tässä uudistuneessa verkkopalvelusta, niin sieltä löytyy avointa dataa muun muassa eri kaupunkien rahan käytöstä. Nämä on esimerkkejä siitä, että minusta on tärkeää, että näitä avoimia tietovarantoja myöskin yhteiskunnassa yhä enemmän on. Mä en puhu tästä turhaan täällä, koska mä näen, että julkisten tietoaineistojen avaaminen ja saatavuus on myöskin uusi väylä journalismille. Musta se on tärkeää, että meillä on käytettävissä yhteiskunnan data, tilastoaineistoja yhdistämällä, analysoimalla ja visioimalla voidaan tuottaa aivan erilaisia tavallaan uutiskokemuksia ja näkemyksiä ja saada kansalaisten tietoon ihan uusia avauksia. Sitä kautta ajattelen, että tietenkin tällaisen hyvän uutisnenän ja ilmaisutaitojen ohella, niin tietokantaosaaminen ja tavallaan tällainen koodauskyky ja analysointikyky on varmasti journalismille lähivuosina tulossa myöskin tällaisiksi taidoiksi. Ihan siitä syystä, että avointa dataa on yhä enemmän ja enemmän saatavilla, ja miten sitä pystytään sitten hyötykäyttämään, niin siinäpä se sitten se haaste.